katsomassa tänään. Pakko kysyä, onko meidän äijii paikallaan? Meidän äijii. Tuolla muutama meidän äijä. Meidän äijii. Kimmeritään meidän äijii. Blockfest, hyvältä näyttää, Miku! Meiks jäävät pitää väkkiä, ne jotka huutelee laitetaan säkkiä. MTV, lähinnä rähinää mä reppaa. Siin menee vähintään kaks sekkaa, et saadaan mun jengi pariin. Jokainen pääsee ottaa jaumiineen. Meille kaikki on ilmasta, jos se maksaa niin se jokin hinnasta. Siin tiskillä on hyvä olla jurist. Jääni kattoo mun perään tunnia, siis laittaa taksiin. Eikä anna mun ajaa, mä tsiga ikkunast kun se hakkaa kun vaje. Paparazzi, jätki 102, joten kate mennä matalaksi kun me tullaan. Ja siellä mä teetä missä kasvaa mun puu. Tää on mun crew, hei! Hei portsari, päästä ne ideen. Ei me tuntuu aiheuttaa ongelmiin. Nää on meiän äijii. Nää on meiän äijii. Jos pyydän kun jatkoille sunkaan, niin nää ja tule aina munkaan. Nää on meiän äijii. Nää on meiän äijii. Meisjävät pitää väkki. Huulet saaneet sen nähdä muuta kuin tähtiin. Vastuuta sisään eli kastuva lisää ja hei! Mä en ota vastuuta mistä huun mukaan ja hulluja. Ne pönnät rysää vittiin kuin hulluin päivillä. Jäämä taida päästä saatille. Ruma sait kikin saaville. Mane sille ja tälle kille. Koekus videolla kuvistuna sun silmille. No kille, tunne, sende sekä maiseriin. Pääsee ero vaikka vaihtas maisemiin. Shit, niinku jäämät isot bussit. Dream team, kysi kaks bussit. Tampere, hyvä henki pää. Haluteltiin vaan nyt koko vitu jengi. Tää on meiän äijii. Kättä ilmaa! Meiän äijii. Ei porsari päästä ne ine. Ei me tuntuu aiheuttaa ongelmiin. Nää on meiän äijii. Vaikka pirittää ja mulkaa pillittää, kun mä kuulen aina niissä pönnää rillit pääs. Tulee kysy jotain nippariin, pysäntä keskellä katuun, kun ajan fillariin. Mitä meidän lounaa, kun jengi kaa, älä silloin kysy mua, kun mä jenni kaa. Meillä on lahko pääl, bombeit pöytää, ahto jää tai raakana. Jos ei nupi mene sekasi, niin johan nyt on saatana. Biisi ja luoma soittaa räppi, meidän hoitaa meidän läkki sisään. Rock, muijas alu herruttaa, tää on mun crew, kuka pitää sun selusta. Portsari päästä ne inne, ei me tuntuu aiheuttaa ongelmiin. Nää on meidän äijii. Hei, nää on meidän äijii. Jos pyydät mut jatkoille sunkaan, niin nää ja tulee aina mukaan. Nää on meidän äijii. Nää on meidän äijii. Kiitos! Blockfest 2013. Mikael Gabriel, how are you? I'm very good. Kerro vähän, mitä fiiliksiä Blockfest herättää. Se on vähän niin kuin aina se kesäpäättäjä ja hip-hop-festivaali tavallaan, ainakin itselleen. Et nytkin oli niin kuin ehdottomasti vuoden yksi niin kuin kohokohta keikkoja. Se on aina se, mitä odottaa taas koko vuoden ja jaksaa venaa. Teillä on hyvä kemia uniikin kanssa lavalla. Te olette vissiin pari kolme keikkaa vetänyt. Joo, niitä on varmaan niin kuin oikeasti 200 keikkaa tehty yhdessä. Et kyllä meillä on aina ollut hyvä kemia, mutta silleen, että nyt kun ollaan tehty näin paljon, niin ei tavallaan kaikki keikat menee ihan heittämällä, kun tietää mitä toinen tekee, niin se on niinku easy. Voisiko olla maalista duunasta yhteislevy joskus? Miksei? Kyllä mä oon ollut aina duunaa kaikkien artistien kanssa kaikkea yhteistä. Levy vaan vie aika paljon aikaa, että sit kun tekee kokonaisen projektin, mutta niin kyllä me ainakin biisejä tehdään helvetisti yhdessä. Äijä, tuossa keskusteltiin äsken tuossa vanhusten hip-hop-pöydässä, niin sä oot Godfather of Versace. Avaa vähän tätä. Se oli lähinnä läppä siihen, että Andrei sanoi, että Rudi on Godfather of Suomi-räppi, niin mä sanoin, että mä oon Godfather of Versace sitten. Mitä syksy tuo tullessaan nyt? No varmaan uuden levyn suunnittelu lähinnä ja paljon keikkoja ja niin kaikki musaan liittyviä juttuja, että mitä nyt tässä on muutamat vuodet tehty muutenkin, niin varmaan jatketaan ihan samalla linjalla. Hyväksi havaitulla radalla. Joo, ostellaan paljon koruja ja vaatteita. Kerro näistä koruista lisää. Ei, me ollaan ihan seottu nyt tähän
Versace touhuu kyllä ihan täysin. Kaikki keikkalikset menee siihen ja vuokraa ei makseta. Se kuulostaa mun mielestä järkevältä ja oikealta. Mä kiitän sua juttutuokiosta ja toivotan kaikkea hyvää jatkossa. Blockfest 2013. Boom.